Otetaan tosta Matthewsit. Tässä videossa näette, mitä tapahtui maailman ensimmäisessä 6-6 maajoukkueturnauksessa NRissä SG World Cupissa. Mistä maasta tulee maailman parhaat NR-pelaajat, se selviää nyt. Ja mä sanon jo tässä vaiheessa, te tuutte katumaan, jos te ette katso tätä videota loppuun asti. Käydään ensin läpi joukkueen valinnat. Turnauksessa pelaa 16 joukkuetta, jokaiselle maalle valittiin kapteeni, joka teki päätökset, ketä joukkueessa pelaa. Mulla oli kunnia tulla valituksi kanssapelaajan äänestyksessä Suomen kapteeniksi, joten mulla on vastuu pelaajavalinnoista. Tässä on Suomen maajoukkueet turnaukseen. Joukkueen rakentamiseen oli yksi sääntö, kentällä ei saa samaa aikaa olla yli 2 kenttäpelaajaa samasta ECL-joukkueesta. ECL on siis Euroopan mestaruusliiga, jota pelataan samalla nettisivulla, joka järjesti tämän turnauksen, eli Sports Gamer. Loppujen lopuksi mun valinnat oli helpot, käydään ne läpi. Jos olette seurannut ECL, niin tiedätte, että valitsin 4 pelaajaa hallitsevan mestarin Parasaitin joukkueesta, eli heidän pakit Teemun ja Tombon, vasemman laidan Vatun, jonka kanssa mä oon itse asiassa voittanut IIHF:n E-maailmanmestaruuden vuonna 2022 ja oikeeseen laitaan Nikke Dangles vuoden 2024 Suomen mestari 1v1 pelimuodossa ja me voitettiin 2v2 turnauskin NHL25 kimpassa, joten meidän välillä on todistetusti kemia. Me ollaan itse saatu Nikke Dangles meidän joukkueeseen tälle ECL-kaudelle, joten käytännössä kolmikosta Teemu, Tombo ja Vattu vain 2 saa siis olla kentällä samaan aikaan. Vedux on hallitsevan Suomen mestarin Mythicsin oikea pakki. Mythixistä on joukkueessa myös heidän sentterit Zed Mikkeets, joka toimi varapelaajana tämän turnauksen. Yleispelaajana ja myös enemmän varalla turnauksessa toimi Patslav. Mä pelasin tämän jätkän kanssa samassa ECL-joukkueessa 7 vuotta ennen kuin meidän tiet erkani nyt käynnissä olevalle kaudelle. Pelaaja, johon mä ite luotan eniten koko skenessä ja sama kuin Niken kanssa. Luontainen kemia löytyy. Maalissa ykkönen on viime ECL-kauden paras maalivahti Stammer ja kakkosena Latvex viime kauden finalisti joukkueesta Mustasta Kullasta. Mennään lohkovaiheeseen. Me pelataan A-lohkossa Kanadan, USA:n ja Ruotsin kanssa. Isojen tasoerojen takia lohkot jaettiin niin, että me 4 maata päästiin suoraan puolivälieriin ja lohkossa pelataan vaan seedistä eli sijoituksesta pudotuspeleihin. Meidän avausmatsit on USAta vastaan. Mä olin tällöin serkuhäissä, ne ei kerinyt paikalle, mutta tässä on kokoonpano millä mentiin askiin. Patslav paikkaamaan sentterin paikalla ja hetkinen, jenkit dominoi, mut nyt tulee elintärkeä tieto tästä turnauksesta. Kotijoukkue saa tässä turnauksessa aina valita serverin, millä pelataan. Kaikki varmaan ymmärtää, että netin välityksellä kun pelataan, matka Suomesta Pohjois-Amerikkaan on älytön. Ja se, että toinen joutuu yhdistämään teidän maan serverille, on isoin hyöty, mitä sulla voi olla. Ja tämän takia näitä 6v6-pelejä ei olla ikinä ennen pelattu Pohjois-Amerikan ja Euroopan välillä netissä. Kaikilla tämän videon peleissä, mitä te tuutte näkee USA ja Kanadaa vastaan, vierasjoukkueella on aina 100+ pingi. Ja kuvissa nyt näette, miten se ero vaikuttaa. Tämän takia itse asiassa pudotuspeleissä jatkoon meni ratkaistaan aina pelien maalierolla, eikä voitoilla. Lohkossa tietenkin pisteillä on väliä, ja USA voittaa ensimmäisen pelin 5-1. Mut 4 maalin tappio vastustajan servulla on itse asiassa ihan ok, koska niinku seuraavassa pelissä näette, äijät laitto puita uuniin, kun päästiin meidän kotikentälle. Kiekko on häkissä kerta toisensa jälkeen, ja jätkät haki lopulta 7-1 voiton tästä. Eli ekat 2 lohkopeliä, pisteet meni tasan USAta vastaan, mutta maaliero meni +2 meille, joka tietenkin tasapisteessä antaa meille edun. Seuraavaksi vastassa on turnauksen ennakkosuosikki Kanada. Isommat nimet siellä on NHL24 maailmanmestari Polks sekä Dumulin 65, joka on oikeasti paras pelaaja, ketä mä oon nähnyt tässä 6v6 pelimuodossa. Näettepähän tän videon aikana miksi. Kanada oli ekoismatseissa ottanut Ruotsiin +7 maalieroa ja hävinnyt heidän vierasmatsinkin vasta viimeisen minuutin maaliin, joten nyt on kova testi. Nyt mäkin pääsin askiin ja tässä on meidän alustava ykköskokoonpano tähän turnaukseen. USA-peleihin verrattuna mä hyppään keskelle sekä Tombo vasemmaksi pakiksi, Vedux ottaa kans oikean pakin tontin ja Stammer hyppää maaliin. Nämä matsit on meille hyvä kenraali, koska pudotuspeleissäkin tie kulkee Kanadan läpi, ellei ihmeitä tapahdu. Videosta tuutte näkee jotkut matsit myös vastustajan näkökulmasta. Me aloitettiin tällä kertaa kotona ja saatiin just se aloitus mitä haluttiin. Hieno. Hyvä peli. Näköjään meikällä vähän kädet tärisee, kun meinaa laittaa kiekon heti omiin. No. En tiedä mitä tossa tapahtuu, mutta 5 minuuttia ennen erän päätöstä sieltä kiekko pönttöö ja 2-0 johtoa. Erän lopulla Kanada pääsee ylivoimalle,
ja yllättävän vaarallisesti saa äijät pelattua yhteydestä huolimatta. Great chance by Canada, but they can't find the back of the net, but they do from guess who? Captain Canada Dumoulin! Vähän heikko ero meiltä. 1 maalin ero per erä ei riitä kotijoukkueena. Kakkoserä alkuun laitettiin kuitenkin kaasupohjaa. And here goes Finland, 3-on-2, led by Captain Finland. The men play in the corner, Tukiainen, they score! Nikki Dangles again! Feikka, minä feikka. Sori, mä en tiedä mitä. Parasait kompsit. Missy Kangas, Tukiainen. Hienoa, hyvin pelattu. Hyvä top. Vanhalla kemialla. Come. Mikä on vanha kemia? Uusi kemia. Leijona kemia. Come. Nice. Hyvä niin. Hienoa, on se! Maali tykkii. Vittu liekissä. Missä Tomi nää on? Kaane koko vuoden. Ei tommosia tarjoiluja. No, Kasuva. Nice. Hyvä. Mitä? Häkis. Hienoa. Ohi. Come on vaan. Hyvä vaan. Nyt näyttää siltä miltä pitääkin. Kanada teki vielä ihan hienon häkin toiseen erään ja mennään sit suoraan kolmanteen ja tässä mun turnauksen ensimmäinen häkki. Häkis. Nice. Hienoa. Hienoa. Oi, on kaunista. Ja maalitekki löytyy. Haluat pizzamme pizzeria, haluat maalille me maalille. Kanada paransi paljon pelin edetessä ja piti loppupuoliskon suht tiukkana, mutta silti 9-3 voitto meille ja 6 maalin voittoon. Voi olla ihan tyytyväinen. Se on aika hyvin ollut linjassa kotiserverin etuun tässä turnauksessa. Pelien välissä äijät katto Suomi-Ranska-peliä. En tiedä, oliko siellä betsiä laitettu jopa Ranskalle. Eihän toi Suomi oikeesti noussut 2 takaa nyt tuolla. Ei nousu. Ei. Isänmaalliset. Laitetaanko tää video Messi? Laita Suomi-Ranska Suomi. Nyt onkin mielenkiintoinen. Vieras servu Kanadaa vastaan. Referenssinä USAlle ekoispeleissä hävittiin 5-1 ja Kanada voitti Ruotsin kotona 9-3. Nyt tarvitaan sitä leijona sydäntä. Siinä pitää olla pojat valmiin uhrautua. Joo, nyt pitää... Ruumit eteen. nyt pitää pelaa logolle. Miettikää sitä leijona paitaa oikeesti. Mä en ikinä nyt kuuntele yhtään, että mä otan yhden kärkyn tähän tai mitään. Sieltä tullaan Niin, juuri näin, hyvä. Sports Gamer World Cup with Supeli and its King Lime on the call. As we see the Finn. Hetkinen. Ei tässä oo mitään vittu, tää on meidän keino. Mä oon valmiin. En oo ikinä laittanut yhtä hitaasti rystykämmentä tossa. Hyvä. Alas tuolla. Piti lähteä. Joo. Nice. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Oikeesti. Come on boys! On hyvä. Riku sulla on ihan täysin paskat housissa. Ja sit alkaa puolustaa. What a start for the Finns on the opposing server. Nice, hyvä teevattu. Siis tää on hauska sanoa, mutta ihan oikeassa se, että me saadaan kiekko pois alueelta, niin on jo hyvä asia. Mä täysin... Ei. Kestää tossa toi syöttö. Tossa oli loistava esimerkki, mitä se viive tekee. Vattuhan laittaa tohon keskelle ton syötön 100/100, jos komento tulisi ajoissa. Sitten meiltä vähän viiveellä myös kaikki reagoi riiston jälkeen. Vieraissa pitää vaan ennakoida peliä ihan eri tavalla. Kanadan maalista huolimatta meillä on ihan älytön flow päällä. Siitä Nikke meinaa tehdä melkein hattutempu ekaan kymppiin, mut ei aivan. Tän jälkeen alkoikin Canada show. Back out through Polgers. No, what a move by Polger. Polger, back door, finds Maggie, scores! Siitä pelitasoihin erän lopulla ollaan myllyissä. Pakit pelaa nätisti yhteen ja Kanada siirtyy johtoon. Eikä siinä vielä kaikki. Ei vittu. Mä pysy yhtään mukaan. Joo, pitää vaan olla Alempaa. Joo, valutaan kaikki vaan alemmas. Ihan sama tuleeko ne alueelle. Tai kun Alas. tulee eniten. Huikean startin jälkeen Kanadalla silti 2 maalin johto eka erän jälkeen, eli ne on samassa tahdissa kuin me. Me ei tiputa kuitenkaan kyydistä. Laultava. Saapu tillikka. Jana hyvä on. Viiva. Rap. Joo! Joo, ei siis oikeastaan tällä yhteydellä niin eka juttu mitä vaan on, niin se tehdään. Meillä on jäätäviä tontteja laittaa pelitasoihin, mut ei saada sisään.
kuitenkin ollut positiivinen matsi tähän asti, mutta se ei kestä pitkään. Siitä syöttö täysin mun läpi ja Kanada 5-2. Seuraavasta hyökkäyksestä mä nukahdan ja 6-3. Nämä maalit meni mun piikkiin. Ihan sama mikä yhteys, niin ei saa keskusta vuotaa noin. Mut ei auta, pitää mennä eteenpäin. Tällä hetkellä Kanada johtaa 3 ja mehän voitettiin 6, kunhan pystytään nyt parempaa kuin he vieraissa. Näytösti. Kokin erikoinen. On se kemia vielä siellä. Tärkeä maali erän loppuu. Mä annan teidän nauttia pelin lopusta. Tää oli uskomaton. Ei syöttö. Oikeesti. Vattus kenen paras pelaaja ihan sama onko 100 pinkin vai. Luistelee pää eikä komennot toimimaan. Oli hieno. Kaikki menee kulma auki. Siellä on. Canada goes around the outside. The Vest doubles back. Boyley tried to let it rip, but a great interception by Stamempa. Oh. Tuleva Force. Joo. Oi! Ja Rage! Peli on 6-6. Come on, Nikke, vittu. Ei siis tuolla veskarilla on varmaan niin paskat housut, ettei mitään järkeä. Kaveri on ottanut yhtään koppia 2 peliin. Me voitetaan tää. Maltilla. Mä ei pysty puolustamaan. Valtava. Ei mitään. Pidä. Tää palauttaa. Tohon ei voi reagoida mitenkään tommoseen kuttiin. Jep. You're on your own server. You're overthinking yourself right now. Hieno eki. Aamu. Nice. Come on! Come on, Eki. Tekee se läpäristä vittu. Isoissa peleissä. Tarvii vaan 100 pingiä enemmän, niin kyllä se sitten. No niin äijät, tiivis. Nyt sitä vitun nöyrää, vittu. 22 seconds left. Face off one back. Hyvä save. Vittu vaan. Pois. Kannattaa kun kävellä. No ei, mennään. Mun olisi pitänyt saada kiekko vittuun tosta alueelta. Perkelee. Ei mitään. Tulee se Hieno. Force. Niin se on oikeesti. Hyvä pistö iso. Oli kyllä. Ja vituttaa, kun tuo puru ei No joo. saanut, niin se olisi ollut siinä. No joo, mutta siis. Ei voi mitään, ei voi. Niin. Me tehdään et häkki tähän. Kyllä. 1 vastaan hyökkää saa. Ei meille mitään hävittävää. Vittu kun ei jää muu. Hieno. Jää. Tomi on vesko. Saadasko? Ääntä. Miten ei osu kiekko? Jep. Jotain siinä peliä vaan nyt. Joo. Heti väli. Mä oon hyvä yri. Mä olin. Ei voi olla totta! Ai, Ottaa se. oikeesti. Eihän nää nyt hävinnyt niitä kotiservulla tota. Tää on kyllä kaikki aikojen suoritus, missä mä oon ollut osallisena. Tää oli oikeesti ihan uskomaton. Ei meiltä 100 pingillä oikeesti. Aivan käsittämätöntä. Mäkin on paljon saavuttanut tässä pelissä, mutta tää oli kyllä yksi hienoimpia yksittäisen pelin voittoja, mitä mä oon mun kilpa-NR-uralla kokenut. Tää antoi meille ison itseluottamuksen lopputurnaukseen ja laittoi meidät täydellisen tilanteeseen voittaa lohko. Viimeisissä lohkopeleissä vastassa on Ruotsi ja 3/6 pistettä riittää meille lohkovoittoon, mutta totta kai pikkuveli halutaan voittaa 2. Kumpikaan Parasaitin pakki ei päässyt tähän matsiin, joten Patslav tulisi tuntaa pakin paikalle. Ja kyllä mä tiedän, miten tää mies liikkuu kentällä. Oliko? Hienoa. Paatiala tulee peleille johonkin. Ei voi kun levytellä kädet. Ruotsi on kuitenkin laittanut meidät tiukille. Skipataan suoraan 3. erän loppuun, missä johdetaan 3-2. Ja kuka siinä Nikke Danglesin netissä on? Mulla lagaa. No ei jumalauta. Tipu 1. Ei vittu, mulla rupes lagaa. GG. Ei mitään. Jatkoajalla. Nosta vatu. Joo. Mikä on? Häkis. Hienoa. Vitun.
Menetettiin kuitenkin piste, koska matsi meni jatkoajalle, joten viimeisestä lohkopelistä tarvitaan vähintään piste, että voitetaan lohko. Ja alku oli täys katastrofi. Ei vittu. No ei voi! Playoffs will be coming on the weekend. Just. Voi hei. En voi pomppina. Ei mitään. Hammond with a good pickup in the neutral zone. You can't count out these Finns though, as we saw. They were down by 1, and there it is! Hammond! Nice. Hieno. Mitä helvettiä ykkösen? Älä jaksa. Ohjuri vaan tulee. Nyt pitää herätä. Muuten jos mietitte kaikkia muita vastaan kuin pohjoisamerikkalaisia, yhteys vieras- ja kotipeleissä on lähes identtinen, joten en mainitse asiasta muita maita vastaan pelatessa, mutta käytännössä kotijoukkueella on aina ihan pieni etu joka tapauksessa. Täytyy sanoa, että Ruotsi laittaa meidät koville ja on pelannut tämän matsin paremmin kuin me. Kolmanteen erän mentäessä ollaan edelleen 2 perässä ja niin kuin sanoin, piste tarvitaan. Ruotsi on pelannut tosi hidastempoisesti koko matsin, joten tässä erässä laitettiin vaan täyspaine päälle ja yritettiin saada tempoa ylös, jonka jälkeen Ruotsi vaikutti olevan kusessa. Hyvä. Äkis. Äkis. Nice. Hieno. Oi. Avattu. Nää on sun. Toistava startti. Here's Tammenpää. Patiala. Virtanen. Yeah, no, Oi, come on siellä. boys. Siellä se tulee vittu. Patslap. Pelastaa orkesteri. Siis, karvataan silti, mut vähän ehkä chillimmin. Joo. Tukiainen, that's to Missy Kangas. Missy Kangas gets bodied off by Eklund. Virtanen comes in and pucks the court to Tammenpää. Oi! Honeymoon! Sieltä se alkoi löytyä. Hienoa, että Ei se. Vitu. oli huikea 3. erä. Joonas Paatiolla laittoi tatin pohjaan. Loistava 3. erä ja se riitti meille. Tässä oli lohkon lopulliset sijoitukset. Me otettiin loppujen lopuksi selvä ykkössija Kanadan vierasvoiton vuoksi. Ja tää meni aika kivasti, nimittäin koska USA ja Kanada on sijoilla 2-3, me ei kumpaakaan maata voida kohdata ennen finaalia. Pudotuspeleihin me mentiin kokoonpanolla, joka voitti molemmat pelit Kanadaa vastaan. Eiköhän se ollut tässä vaiheessa aika selvä. Sitten on pudotuspelien aika, ja ne toimii näin. Pelataan 1 kotipeli ja 1 vieraspeli, ja yhteismaaliero näistä 2 matsista ratkaisee jatkoon menien. Mahdollisessa finaalissa olisi 4 peliä. Tää on vähän erilainen systeemi, mutta on ainoa tapa, miten pohjoisamerikkalaiset saa reilusti mukaan tähän turnaukseen. Puolivälierässä meillä on vastassa Slovakia ja hauskaa tarinaa katsojille. Slovakialla pelaa Niken Eksä Lady Brunette tagillä vasemman pakin paikalla. Tällaista vastakkainasettelua harvoin näette oikeassa kiekkokaukalossa. Anna sille vattu. Slovakia kuitenkin yllätti meidät peli alussa ja teki sarjan ensimmäisen maalin. Backdoor to Girardi, he scores! Eikä siinä vielä kaikki. Slovakia on oikeasti tullut pelaa ennakkoluulottomasti ja siinä olisi ollut kyllä aivan älytön häkki. Peli pysyi tasaisena erän loppuun, kunnes me ruvetaan pelaamaan enemmän kiekkoa maalille. Hakis. Oi. Kaunista. Hieno. Oi. Ai, sinne vaan. Finland just like that, 2-1. Nämä 2 maalia sai avattua meidän matsia ja kilautetaan tolppia 2 otteeseen vielä toisen maalin jälkeenkin, mutta ei mene sisään. Huomasin heti, että Slovakian heikkous on ehdottomasti maalin edustan puolustaminen. Kattokaa kuinka vapaasti mä saan seistä tuolla jatkuvasti. Nice. Hieno. Tuli paljon tilaa. Rakepaussi. Yeah. Aina kun mä oon parkkeerannut maalia tai niin tossa on kyllä aika yksinsä ollut. Mutta mitä tekee Slovakia? And the power play for the Slovakians, they're able to score. And Slovakia so far in this game looking really good. As there's the shot from the point, they score. Rehellisesti Slovakian taso on yllättänyt meidät aivan täysin tähän matsiin, mutta niin kuin mä sanoin tosta maali edustasta, nyt on ihan auki. Ihan auki. Saavet. Hieno. Hyvä oli. Tossa ei olla taas joku 5 sekuntia. Ei ollut paras matsi meiltä, mutta tehtiin tarvittava. Ja kunhan kotikentällä pelataan vähintään tasapeli, se riittää semifinaalipaikka.
Unohdinkin sanoa, että pudotuspeleissä pelit voi myös päättyä tasan, koska näissä lasketaan vaan maalieroa. Toinen peli aloitettiin niinku kuuluukin. Komea yhteispeli Veduksilta ja Nikeltä 1-0 ja erän lopulla löydän itteni takatolpalta muutamaankin otteeseen. Nyt otti se pausi. Ragepaussi. Kääntyy. Nice. On hienoa tehdä häkkää. Ja täytyy sanoa, että Veduksilla ja Nikellä on löytynyt hyvä kemia tässä. Taas äijät löytää toisensa 4-0 ja tää peli repes lopulta täysin. Hieno syöttö, Tomi. Mä vedän tosta Matthewsit. Voitettiin toinen matsi lopulta 12-1. Aikamoinen parannus meiltä ensimmäiseen. Ehkä se kotiservus Slovakiakin vastaa vähän vaikuttaa. Ja nyt ne pelit niinku oikeesti alkaa. Semifinaalit, koko A-lohko on semifinaaleissa. Toinen semifinaali, Kanada vastaa USA, ja me pelataan Ruotsia vastaan, joita vastaan meillä oli vähän vaikeata lohkossa. Sports Gamer World Cup semifinals Sweden, Finland, here we go! Pelin alkuun saatiin parikin hyvää tonttia, mut en saanut kiekkoa reppuun. Alexander. Finland goes around the outside here as they start the pressure in the offensive zone. That'll give and go play. Ja tässä näette, kuinka hitaasti Ruotsi pelaa keskialueella kiekon kanssa. Sweden works it out. What a fast first period we've had here. Ottakaa vähän ylempää suoraan laidun. Ratkaisui tuolta. Just tolla pelillä Ruotsi sai pidettyä pelit tiukkana meitä vastaan lohkossa, joten haluttiin alusta asti olla vähän aggressiivisempia keskialueella. Toisen erän alkuun istun boksissa ja Ruotsi saa sarjan ensimmäisen. Lehman down to Eklund, but they score! Sebbe Larsen! Heti maalin jälkeen vastustaja yrittää pelata maksimaalisen määrän aikaa heidän avauksissa, mutta nyt me osataan iskeä kiinni. Hieno Panikka. On aika... Hieno. Oi! Hyvä passi. Ojottaa. Kyllä. Ruotsia vastaan olisi elintärkeää päästä johtoon, jotta heidänkin pitäisi ottaa enemmän riskiä. Tää on siis fiksua heidän puolelta tappaa tää pelintempo, koska mitä enemmän paikkoja molemmat saa, se on meidän etu, koska rehellisesti meillä löytyy enemmän taitoa joukkueesta. Tasainen matsi on ollut tähän asti. Toisen erän lopulla Ruotsilla on pieni kiekkokontrolli, mutta lopulta kolmanteen erään mennään 1-1 tilanteessa. Viivalle toi saa laittaa, jos saadaan vähän... Jep, viimeksi meillä aukesi viivan kautta näitä vastaan. Ruotsi jatkaa painetta kolmannen erän alkuun ja joudutaan alivoimalle. Eklund has Sven Sander. I think that's where they're looking to go. That one shot on, tipped by Lehman. Big hit, brought back out Bjurström. What a goal! Sweden from the high slot from the other team and Bjurström. Nyt pitää herätä, hei. Ruotsi on ollut parempi tähän asti tässä matsissa. Heti saadaan viivasta volyymiin luukulle, ei mee. Ja Ruotsi saa irtokiekon tosta maali eestä, mut onneksi osuu tolppaan. Stammerilta kanssa iso koppi jatkotilanteessa. 6 minuuttia kellossa. Nyt pitää tasoittaa tää matsi. This one's gonna be one back. Bjurström poked on Tuutiainen has for Tannen, but great comeback with Tammenpää! Maalieduston monsteri. Kyllä. 2 minuuttia kellossa ja otan idioottimaisen jäähy vielä loppuun. Kestetäänkö me? Takes a step over the line to Sven Sander, back to Byström. Or Bjurström, sorry, over to Eklund. Lehman, Eklund in front, what a save! Second save out of it, and Sven Sander can't get it back to the point. Hi, Mom. Here's Eklund. Eklund tried to dance his way through, but it is going to be dumped down the ice by Virtanen. No overtime, so we'll just quit out of this game. And you got to think that's... I think both teams are happy with that, honestly. Näin, tasapeli. Edelleen, koska pelataan 2 peliä maalierolla, pelit voi päättyä näinkin. Eli tavoite toiseen peliin on selkeä, voitolla finaaliin. Saadaan taas loistava aloitus matsille. Nyt on tilaa. Nice. Hieno. Ei oli hyvä vittu, mä perässä. Here's Missy Kanga. Into the middle, Tuutiainen with a shot on, gonna be blocker to the side. Virtanen. Throws it back out in front, Tammenpää. In behind the net, Virtanen looking to wrap it around, and Carlson. Saa vetää. Lauri. Raidis. Saa vetää. Nice. Wow. Hakista Oi, maaliedus. Hyvä toimari. Maaliedus pelaaja. Painatte just tolleen luukun. Ruotsi on täysin housut kiintos yllätetty. Paine jatkuu, mut iso koppi tällä kertaa maalivahdilta. Ruotsi saa käännettyä pelin meidän päähän, erän loppuu, mutta meilläkin on kassari. Ei me. Trappi. Hieno.
Vasen. Ei jumala. Toisen erän alkuun. Nyt on. Hieno. Vitun nättiä. Millä maltilla laittaa? Giving up, they have a lot of time here to try to get those 2 goals, but it's not gonna be easy. Maalia molempiin suuntiin. Ollaan yleisesti pelattu tää matsi paljon paremmin kuin edellinen ja luodaan lisää tilanteita. Back over to the right hand side. Tammenfaa hopped over his stick. Tammenfaa for Tannen. 2 shots are stone cold by Carlson. Poika tulee. Joo, vitun hieno Nikke. Jotenkin pitää sinne luukulle. Hienoa. Stammerin napsii Mario ja toisen erän loppuu. Ja vikan erään ollaan just siinä tilanteessa, missä halutaan olla. 2 maalia edellä. Kolmannes eräs molemmat sai luotua maalipaikkoja, mutta kummassakin päässä maalivahdit oli erinomaisia. Skipataan suoraan pelin loppuun. Ruotsi ei ole saanut tarvittavaa kavennusta tähän, ja lopulta Bedux laittaa viimeisenkin naulan Ruotsin arkkuun. Mä saan sit pelaa kunnon pelejä, tämmösiä että vastaan sytyykin. No, Ja videolla. yhteismaaleen 6-3, Suomi on finaalissa, ja ketä siellä on vastassa? Totta kai se on Kanada. Kanada voitti USA:n yhteismaaleen 95, ja nyt on aika. SG World Cup-finaali. Suomi vs Kanada, 4 peliä, 2 kummankin kotiservulla, yhteismaaliero voittaa. Me saatiin päättää lohko ykkösinä, halutaanko aloittaa vai lopettaa kotiservulla. Me annettiin Kanadalle ensin koti. Onko lava? Lopeta. Mutta mä pääsin. Ora. Hienoa, vastaan. Nyt vaan full trappi. 3 minuuttia pelattu ekaa peliä ja kaverit saa tohon keskelle nätisti pelattua. Otan tän omaan piikkiin, tossa vaan on pakko yrittää pysyä paremmin mukana keskellä. Meillä oli vaikeuksia tähän alkuun. Niin kuin näette, tää avauspelaaminen on vaikeeta ja täytyy sanoa, että Kanada tuli aggressiivisemmin päälle mitä lohkossa, joka on kotiserverillä tietenkin oikea päätös. Kattokaa kuinka paljon Kanadan hyökkäys pyörii yhden äijän varassa. Siis tuntuu, että joka ikisessä hyökkäyksessä kiekko pelataan Kanadan kapteenille Dumoulinille, eli numero 65, ja sieltä he saa tilanteita luotua. Noin 13 minuuttia pelattu, ja ihan ok tilanne vielä, vaan yhdellä perässä, mutta ei saada kiekkoa pois alueelta Kanadan myllyn jälkeen, ja nää kostautuu saman tien. Kanadan toisen maalin jälkeen mekin saadaan hyökkäystä luotua, mutta ei kuitenkaan mitään kauhean vaarallista, ja erän loppuun. Täällä pitää toi liike kyllä alas koko ajan. Joo, ottakaa pakit taas vaan se katse omaan päätyyn noin. Kattokaa nyt kun toi Dumoulin pujottelee kuin Kalle Palander. Putting up goals on their home server at this rate, it's gonna be really rough for the Finns, and they put up another one. It's 4-0 already. No niin, nyt ei ollutkaan niin hyvä startti kuin Kanadaa vastaan lohkossa vieraskentällä, mutta me tiedetään, että meidän vuoro on myös tulossa. Ero vaan pitää yrittää pitää mahdollisimman pienenä. Toisen erän alkuun Kanadalla käy jo hillokin, mutta joka tapauksessa me annetaan Dumoulinille liikaa tilaa kävellä tuolta viivasta. Yritetään puolustaa samalla tavalla kuin lohkossa passiivisesti maali edustaa ja katsoa syöttölinjoi, mutta tällä hetkellä se ei toimi ja lisää tulee siitä 6-0 ja meillä on käsittämättömiä vaikeuksia lähteä omista pois. Amazing in the offensive zone here, Soups, and they're going to go right back to work to try to extend this lead, and this is a near perfect start for the Canadians, isn't it? Yeah, 6-0. They are still on the path to that 12 goals in this game, and they score another one. What a goal! The puck movement by the Canadians. Jos se on energia, niin pistäkää vaan alas ja holdataan sitä. Kyllä me saadaan purettua se silleen yksinkertaisen syötöllä. Joo, tunnelma on matalalla tällä hetkellä. Puolet pelistä on vielä jäljellä. Alku tälle sarjalle on ollut huonoin mahdollinen. Taas Kanada-alueelle. Dumoulinin kautta siellä pelataan taas. Iso koppi Stammerilta, mutta ei keritä irtokiekolle. Siis joo, toi on mun äijä tossa, mut luottakaa muuhun, mä yritän parhaani. Jos vastustaja osaa tehdä oikea-aikaisia liikkeitä ja silloin hyvä yhteys ja sulla ei, niin toi on helvetin vaikeata pysyä messissä. Lisää tulee. Tässä taas hyvä esimerkki.
Kanadan laituri jää taakse ja saa vapaa one-timerin vastarissa. Jäätävä save Stammerilta tällä kertaa. Mut jos sä näissä peleissä vaan kotijenginä etukäteen sovit mitä teet, toi on haastavin juttu, mitä on yrittää puolustaa etupeltoon, lukea tilanteet puolustavana jenginä. Kanada oli selkeästi valmis tähän finaaliin. Mekaan ei olla mitään saatu nyt luotua hyökkäyssuuntaan. Jotain räpelystä viivasta, mutta ei oikeastaan ole lähelläkään. Ja lopulta kaveri on läpi. Good job by Tremblay as Polgar up ahead and hits and Polgs on a breakaway. He scores! 9 maalilla ollaan jo perässä ja peli on vielä vajaa puolet jäljellä. Nyt kyllä kaverilla onnistuu jo ihan kaikki. Hyvin Dumoulin taas hakee ton passin, mutta meillä oli kyllä pakkikin täysin syöttölinjalla, mutta ei auta. Melkein pakko ottaa joku paine. Me tehdään edelleen sitä virhettä, että me pelataan liian passiivisesti ja annetaan Dumoulinin kävellä liian lähelle tuohon keskustaan. Ja se kostautuu nyt kerta toisensa jälkeen. Vihdoinkin saadaan paikka, mutta perkele en laita. Ja kolmanteen erään mennään 10-0 tilanteessa. Onpa masentava. Joo. Ei tässä ole mitään hätää. Ei oikein. Ei pitää olla taistella. Nyt ei oikeasti salli enää lisää Kanadalle. Kolmannen erä alkuu, mut vedetään tohon ihan levyiksi. Siis pitää ennakoida nopeammin. Ja Kanada laittaa vasta hyökkäyksestä kiekon pussiin. Kanada on jälleen vastarissa ja kova on maalintekoprosentti. 12-0, mutta skipataan suoraan vikalle 4 minuutille. Kanada ei ole hetken tehnyt, vaikka lähellä on. Ja me ei vaan yksinkertaisesti tässä matsissa päästy omista pois. Viimeiselle minuutille, ja tähän annettiin Kanadalle vielä 5-3 YV. Ei herra jestas. Dumoulin. Dumoulin backdoor, what a save! Tremblay back up high to Pilietro. Dumoulin, oh what a move! He just made everybody part seas, and Captain Canada walks through on the 5-on-3 and makes it 13-0. Eipä tossa ole paljon tehtävissä. Yksi mies pyörii tossa kiekon kanssa. Hävitään lopulta finaalin ensimmäinen peli 13-0. No. Joutu kokkaa tässä seuraava. Meidän vuoro. Jep. Tää kyllä repes vähän ikävästi. Jep. Onneksi on pitkä sarja. Pystytään tehdä sama. Ei pystytä. Ehkä toi antoi vähän perspektiiviä, kuinka käsittämätön se meidän lohkovoitto Kanadasta vieraskentällä oli. Mut sekään ei nyt selitä sitä, että toi meidän suoritus oli ihan helvetin aliarvoinen ja nolo. Ihan sama, vaikka viive olisi 3 minuuttia, niin ei 13-0 sais meidän tasoiset ukot hävitä ikinä. Mutta nyt on meidän vuoro näyttää. Ei saatana. Ei jumalauta. Mutta mä sanon teille, älkää klikatko pois vielä. Vaikka yhteismaalit on tällä hetkellä 14-0 Kanadalle, tässä pelissä voi tapahtua ihmeellisiä asioita. Me sovittiin, että pelataan niin aggressiivisesti ja riskillä kuin mahdollista, mutta taidettiin olla vähän shokissa ekasta matsista, nimittäin saadaan meidän ensimmäinen kuti vasta 13 minuuttia kiekon tippumisen jälkeen. Ja jotain paikkoja lukuun ottamatta ensimmäinen erä oli täysin katastrofi. Ei vieläkään olla tehty maaliakaan tässä sarjassa. Nyt herätys! Nyt pitää laittaa volyymiä luukulle. Here's Tamanpah. Laitinen over to Tamanpah. Shot on. Great job there. Another save. Oh, what a save Racken caught. Hyvä. Mitä ei mee? Toisen alkuun laitettiin vihdoinkin marmorit pöydälle ja väänsin väkisin tosta maali eestä meidän ensimmäisen maaliin ja lisää tulee. Hieno. Meidän tahti on vaan liian hidas. Tonttia rupee tulee, mutta me ei rangota samalla prosentilla kuin vastustaja. Mut kyllä se kun tarpeeksi kokeilee. Matkimais. Paljon. Toppa. No ees. Ei. Tome. Iva. Hyvä. On se siellä. Hyvä. Saaputti veto. Hieno. Nice. Siellä. Se on mokke ihan mustilla. Nyt vaan koko ajan alueelle ja veto. One vaan ihan mistähän saa one, kun tuo mokkeihin liikkuu. Tokan erän lopulla johdetaan 4-1, mutta vielä ollaan yhteismaaleissa kaukana. For Canada, and they're just trying to kill the time. They don't mind these slow breakouts unless they turn it over. Virtanen scores! Make this a series and another goal there. It's now, the difference is now 9. Hieno. On se siellä. Sää vaan. Meilläkin, nyt meillä on tää momentumi. Niin. Niin kuin näillä oli viime pelissä. Nyt pystytään tehdä ihan mitä halutaan. Kaikki menee. No niin, asiaa! Mut Kanada tulee jälleen.
Tremblay heittää ihan nätin häkin. Ja Kanada saa kyllä ikävästi aina iskettyä takaisin, kun saadaan vähänkään momentumia tässä sarjassa. 8 minuuttia kellossa, multa vatulle ja 7-2. Jotain tilanteita luotiin vielä loppuun, mutta ei valitettavasti saatu tän enempää tehtyä. 5 maalin voitto on näissä kotipeleissä Pohjois-Amerikkaa vastaan ollut ihan perustulos, mutta perus ei valitettavasti riitä, kun vastustaja teki 13. Ei ota, kun pelaa ihan tykkipeli tässä vieressä. Mutta vielä on toiset pelit jäljellä. Mitään ei olla vielä menetetty. 8 maalia ollaan yhteismaaleissa perässä, kun mennään Kanadan toiseen kotipeliin, mutta tää ei saa nyt revetä liikaa, jos halutaan realistinen mahdollisuus viimeiseen peliin. Se on meno sitten. Päästiin heti pelin alkuun YVlle, ja maali tähänkin olisi kova, mutta ei saada löydettyä. 9 minuuttia kellossa, ja Kanada ei ole saanut luotua mitään vaarallista vielä. Vittu mitä paskaa. Noille mit. Mistä polvesta se nyt taas meni? Joka tapauksessa nyt on ollut paljon parempi startti meidän vieraissa. Saadaan tilanteitakin luotua, mutta hetkinen. Miten mä vedän ohi tosta? 5 minuuttia erää jäljellä. Alivoimalle ollaan jouduttu. Ja kattokaa nyt oikeasti tätä Dumulinia. Tiedän, että on antanut tälle äijälle paljon kehuja, mutta Dumuli ansaitsee ne. Mä en oo ikinä nähnyt, että joku dominoi pakin paikalta tällä tavalla hyökkäyspäässä. Tuossa on keskellä ja vittu laidassa. Toi Aave on kyllä oikeesti. Siis mä sanon, että ilman tota äijää Kanada ei olisi ikinä tässä tilanteessa. Toiseen erään mennään ja Kanada on ollut vain 3 vetoa. Hyvin ollaan puolustettu nyt, mutta sieltä laidasta Kanada saa taas luukulle pelattua ja 3-0. They score! Back on the back door, Canada again! 11 jäljellä erää ja saadaan aivan avotontti vatulle, mutta veto menee ohi. On tässä ollut tilanteita taas, mistä olisi voinut rankastaa. Kanada taas alueelle. Pelaavat jälleen viivan kautta ja 4-0. Maaliero on nyt Kanadalle +12. Se nyt voi olla vielä tehtävissä meidän kotikentälle, mutta ei oikeasti salli enää maaliakaan Kanadalle. No mä oon siinä. Joo, 3. erä alkaa, mutta ollaan päästy ylivoimalle. Nyt olisi paikka kaventaa. Saa vetää. Nyt on ihan Hieno. Come on, laita. Tärkeä. Loppupeli oli meiltä iso taistelu. Stammer otti isoi koppei ja arvatkaa mitä jätkät. 3. erä voitettiin 1-0 ja annettiin itsellemme pieni mahdollisuus viimeiseen peliin. Tää oli oikeesti hyvä peli. Jep. Tää oli oikeesti niinku paikoiltakin varmaan tasaisempi kuin 5. Jep, se on tärkeää, että saadaan ekoilla minuutilla maaleja, kun sit tää peli antaa niitä maaleja koko ajan. Ja sit kun Mokella on 0 kuntoon, niin vetoa. Joo, ja muutenkin vetoa. Nyt sit pakit koko ajan 99 kun mennään alueelle. Saadaan vaan niitä syöttöä linjan taat, sinne niinku laitoihin ja siellä teki tai Nikke tai minä, niin joku aina on takiksella. Niin Jep. se on se paras, kun ei ne ehdi kääntyä siinä, jos ne yrittää koittaa pysyä. Ei saa tulla semmosia, että me hyökkää, että saa kiekko ilman vauhtia. Tehdään tästä vielä show. Sitten mennään. Kaikki peliin. Meidän pitää toistaa, mitä Kanada teki ensimmäisen matsiin. Mitä luulette? Pystytäänkö siihen? Edelleen sanon, ettei kannata ainakaan klikata pois. Hieno. Saa vetää. Hieno. Hieno. No niin, täältä tullut. Mennään. 11 enää, kama. Nice. Nice. Hieno. No ihan vitun hädässä. Lisää vaan. Kanada on aivan hädässä ottelun alkuun. Ja siellä otetaan 3 boksia pelin ensimmäiseen 4 minuuttiin. Nostakaa vaan pakit. Voi ottaa enemmän tilaa. Joo. Saatavasti tilaa. Mä peruutan vaan tuonne tolpalle. Mene vaan. Siis taas mä peruutan tuon tolpalle, niin Tomi se päästi ihan itekin tuohon kävelemään. Goal in the first 5 minutes. So that's a good start. Kikiainen, he rips that on Rassico with the save. Back out to Laitinen at the line. DDD pass and Rassico with the glove. Laitan alas vattu vaan levittää, mä menen välistä. Jompikumpi auki. Nikke kanssa. Hieno. Mennään. Hieno paino. Hieno. Pois. Come on, boys. Come on! Meidän pitää keskimäärin voittaa 4 maalia maalierossa per erä Kanadaan verrattuna. Ja me ollaan vielä paremmassa tahdissa tällä hetkellä, mutta ei. No. Mitä? Oli ikävä maali, mutta ei auta kuin jatkaa siitä, miten aloitettiin. Nämä kaikki on vaan pakko mennä sisään, jos halutaan voittaa. Veskari väärällä tolpalla ja räpylä heiluu. Mitä ihmettä?
Avia. Sori, mä jäädyin. Hieno vedo. Hieno. Nice. Vitun hyvä. Here's Missy Kangas back with it. Virtanen bumped off of the puck. Taman pop. To the line, they score again! Alas. Hieno. Pidä kulmassa. Ollaan tahdissa. Vai mene diikin keskelle. Tää tahti riittää. Mikä ripuli paska pönttö noilta, mut ihan se ihan sama, mä oon tahdissa. Tän. Joo. Hieno. Hieno. Oma. Päinkin. Tärkeä uuni. Uskotteko te? Voiko tää olla mahdollista? Maalin jälkeen meillä oli hetken hiljasta ja Kanada pääsi lopulta YVlle. Elintärkeä meidän kannalta, että Kanada ei saa maalia tähän, mutta meidän pitää itekin pysyä tahdissa. Hieno jalka. Hieno. Ihan Tärkeä maali, boss. vitun hieno vattu. Hyvä hanavedu. Hyvä. Hieno. Hyvä. Tullaan vittu. Monta me tarvitaan? Se 6. Ok. Pitkä Tai minuutti, 6 on mitä? tasa. Niin. Ok. Mut se riittää, kun vikapeli meidän server. Viimeinen erä, sanomattakin selvää, että kaikki mitä on tankissa pitää viimeistään saada kentälle. Meidän pitää voittaa Kanada 6 maalilla tässä erässä, että tää sarja olisi tasan. Ja se käytännössä meinaisi meidän mestaruutta, koska viimeinen ja ratkaiseva matsi, jos tulee tasatilanne, olisi meidän servulla lohkovoiton takia. Nice. Saa vetää. Hieno. Hieno. Nätti. Hieno. Hieno peli. Nice. Vitun iso. Vitun hyvä veli. Hieno. Hieno. Here's Laitinen. Another shot on! Nice. Hyvä alku. Sit veto. Mulla on Ai vittu, joo. Vähän paluttu. Toskin pikku nostopakilta ja saa keskelle porukkaa ja veskaria sit syöt. Lähellä on, mut nyt perkele se kiekko uuniin. Mä lähden nyt tästä höpöttämästä. Nauttikaa loppufinaalista. Hyvä. Häkis. hieno. Mine. No ei jumala. Mikä taistelu noilta. Hieno. Forsa. Hyvä oli. Mä jään Onelle. No, mitä? Tomi, One. Hieno. Häkissä. Come on. 2 vielä. 3 enää. Onko se 3? Oh. Joo, 3. Joo, okei. Missy Kangas. Finland needs 3 to tie, and it's not impossible. Here's Laitinen. Across. That one just goes wide. Here's Tukiainen. Laitinen. Laitinen circles back, looks for a pass up front, can't get it through. Virtanen pushed off. Laitinen takes it back. He sends it over to Missy Kangas. That one's poked off. Dumoulin, Rassico gets the save. It's off the wrong side of the net. Häkissä. Yes. Come on. Nice. Tullaan, vittu, tullaan. Vika hidas minuutti vielä. Ei mitään hätää. Mä otan alas. Jep. Here's Laitinen, Missy Kangas. Another shot on, backdoor. Good job by Dumoulin. Here's Missy Kangas. Hieno. Häkissä. Come on, vattu. Sä oot hyvä. 1 vielä. It is a 1-goal game. Face off one back, Pilietro. Nice. No ei juttu. Pia. Ei jumala. That's off a skate and out. Here's Laitinen back in with it quickly. Down to Missy Kangas. Ois voinut ottaa easing. Nice. Unlucky. Pitkä. Käytetäänkö meidän timeoutti vai ei? Ei, se on mun Ei mitään järkeä. Ei. Joo. Otan viivaa vaan. Ai vittu, oli hyvä yri. Oli siis ihan äänteen. Ei voi olla. Ihan hullu äänteen. Ei voi pahattaa mieltä tästä. Ei voi, siellä oli hullu tonttikin lopussa. Tehtiin kaikkemme. Jäätävä taistelu meiltä, mut ei riittänyt. Kanada voittaa SK World Cupin. Ja mikä mua harmittaa,
mikä mua harmittaa oli se, että meiltä oikeasti aivan loistava turnaus, jos ei lasketa yhtä peliä siinä finaalissa. Kanadaakin vastaan pelattiin yhteensä turnauksessa 6 peliä, ja me oltiin suhteellisesti 4 tai 5 pelissä niistä parempia, mutta se 13-0. Mutta ei mitään, mä oon silti ylpeä äijistä, miten me taisteltiin vielä toi viimeinen peli, ja oltiin siis... Vatulla oli vielä tyhjä one-timeri-pelin loppuun saada pelitasoihin. Kannu olisi ollut siinä, mutta ei. Turha jossitella. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä te olitte maajoukkue 6v6-turnauksesta. Tässä turnauksessa siis ei ollut palkintoja, Sportsgamer järjesti tän enemmän näytösmielessä, kokeilumielessä, että testataan, miten noi maajoukkuepelit toimis, miten toimii yhteys ja toi systeemi Pohjois-Amerikasta Eurooppaa. Toi maalierohan on ainoa, miten toi voi fiksusti tehdä, että molemmat saa saman verran chanceja kotiserverillä. Ainakin pelaajan näkökulmasta, niin tää oli todella niinku tämmönen freshi-turnaus ja mielenkiintoinen turnaus. Ja niinku kuulitte menosta meidän partissa, ei olisi ikinä uskonut, että tässä turnauksessa ei esimerkiksi olisi ollut palkintoja. Me haluttiin voittaa tää. Se on kuitenkin aina kun laitetaan leijonapaita päälle ja pelataan muita maita vastaan, niin se on kyse kunniasta. Kiitos kun katsotte videon. Jos te tykkäätte mun kontentista, subatkaa kanava, hei. Alle 50% tämän kanavan katsojista, vakikatsojista on subannut. Joten ensinnäkin kiitos teille, jotka on subannut. Ja toiseksi, jos tykkäätte kontentista ja ette ole subannut, niin painakaa sitä subia, hei. Voitte myös liittyä kanavan jäseneksi, jolloin näette jokaisen videon 24 tuntia etukäteen. Tuette mua ja saatte hienoja emoteja käyttöön tonne kommentteihin ja live-streameen chatteihin. Hyvää päivän jatkoa kaikille. Kiitti.